Oh yeah! Tänään cosplayataan. Cosplay on harrastus, josta mä oon ollut aina tosi kiinnostunut, mutta en itse vielä ole uskaltanut kokeilla. Joten sitä varten meillä on täällä tänään Michael. Moikka. Michael on Suomen suurin ja kuuluisin cosplayaja. Suomen suurin ja kuuluisin cosplayaja. Joten, kerro meille Michael, mitä on cosplay? No, minäpä näytän. Cool! No, kysytäänpä uudestaan. Mitä on cosplay? No, cosplay on pukeutumista, jossa pukeudutaan lempihahmoksi yleensä jostain peli tai anime tai ihan vaikka elokuvasta tai sarjasta. Otetaan joku valokuvi itsestään tai mennään johonkin cosplay-tapahtumaan. Se on vähän niinku naamiaiset, mutta vähän ehkä ekstra. Tosi mahtavaa. Miten itse löysit, Michael, cosplay-harrastuksen ja mikä motivoi sinua aloittamaan tämän hienon harrastuksen? No, mä näin joskus ihan sikapienenä, silloin kun YouTube oli ihan uusi juttu, niin mä näin semmoisen videon, missä joku henkilö juoksi Naruto-juoksua, eli sitä kun juostaa sille kädet liikkuu täällä selän takana, niin mä näin semmoisen videon netistä ja sit mä olin silleen, että mä haluan olla toi, että mun on pakko olla toi. Ja sit mä katsoin Narutoa hetki aikaa ja sit mä löysin sieltä hahmoja, ketä mä halusin kossata. Ja siitä se sit oikeastaan lähti, että video-influenssi oli tässä itellä. Okei. No, siitä sitten pääsin mun kysymykseen, mikä oli sun ensimmäinen cosplay koskaan? No, sehän oli sit tietenkin siitä Narutosta Kakashi Hatake. Kakashi Sensei! Joo, se lähti suoraan, mä nappasin kaapista semmoset vaatteet, mitkä näytti siltä Kakashilta eniten, ja sit mä juoksin pitkin pihoja siinä asussa ja ulkoiluttiin koiraa siellä ja juoksin pitkin pihoja, ja siitä oikeastaan lähti mun cosplay. Mikä ikäinen sä oot sinut? Mä olin taisinko ollut 11 tai 12. Joo. Kun sä lähdet tekemään jotain cosplayta, niin miten sä valitset sen hahmon, mitä sä haluat cosplayata? No, mulle tulee yleensä silleen niin kuin hahmoja, tulee semmosia, että mä tykkään jostain pelistä tosi paljon, ja sit mä oon silleen, että hei, toi on aika siistin näköinen, ja sit mä vaan lähden työstämään sitä. Tai sitten, mikä nyt on tullut lähiaikoina, niin mulla on ehdotettu hahmoja, että hei, tää olisi sulle sopiva hahmo. Ja sit mä oon silleen, että wow, niin muuten se olisikin. Ja siitä on sitten lähtenyt oikeastaan noin. Eli aika orgaanisesti. Eli mä voisin esimerkiksi valita jonkun mun lempparipeleistä, vaikka Final Fantasyn, tai jonkun mun lempparianimeista ja olla silleen, että mä haluan olla toi hahmo. Niin sit mä voin toteuttaa sen unelman cosplayn avulla ja olla se hahmo. Kyllä. Cool! Mitäs Michael sanoisit, mikä on haastavin hahmo, mitä sä oot koskaan cosplayannut ja miksi se oli haastava? No mun mielestä ehkä haastavin, mitä mä oon ikinä tehnyt, niin mä tein Full Metal Alchemist animesta. Tein Edward Elricin silleen, että mä tein ne automaatit teräksestä. Ja myös, teräksestä? Myöskin sen jalan tein kanssa teräksestä. Se oli varmaan kaikista haastavin, mitä mä oon tähän asti tehnyt. Joo, kyseessä on siis Edward Elricin automaatit. Joo. Okei, no kun sä lähdet tekemään niin kuin alusta asti, kun sä lähdet tekemään jotain cosplayta, niin kuinka pitkä projekti se on? Toi on aika hyvä kysymys sinänsä, koska cosplayta voi olla ihan vaikka pelkästään joku Chainsaw Man-hahmo, kenellä on pelkästään perukki ja puku. Tai sit cosplayta voi olla joku äärettömän suuri armorikostuumi, vaikka joku Warhammer-sarjasta, joku hirveä Space Marine. Mut tommonen perus kossiprojekti, niin yleensä on semmoinen 2 viikosta 3 kuukauteen. Jos tekee kaikki ihan itse, niin mun mielestä semmoinen 2 kuukautta on hyvä niin kuin semmoinen niin kuin itsellekin pitää sille joku deadline siinä, ettei jätä semmoiseksi ikuisuusprojektiksi. Niin, etenkin jos niin kuin vapaa-ajalla tekee. Niin. Eikä tee niin työkseen. Niin. Ja sitten on myös semmoisia projekteja, mitkä on silleen, että sä aloitat aamulla ja huomaatkin illalla, että sulla on täys kossi siinä valmiina. Tosi mielenkiintoista. Kun mainitsit tuosta itse tekemisestä, niin suositko sä, Michael, yleensä täysin itse tehtyjä cosplayita vai valmiiksi ostettuja? Esimerkiksi netistä on saatavilla huomattava määrä eri cosplayita erinäisiltä sivustoilta. Niin suositko sä itse, niin kun että sä teet sen asun täysin itse vai ostat valmiin? Mitä on sun mielestä hyviä ja huonoja puolia näissä lähestymistavoissa? No, mä itse suosin itse tekemistä, ja se mikä on mun
suosikkitapa tehdä cosplayta on muokata valmiista vaatteista. Mm. Ja silloin yleensä mä saan niinku nopeutettua sitä prosessia silleen, että jos mä haluan tosi paljon kossata jotain hahmoa, niin silloin mä niinku yleensä vähän katon etukäteen, mitä se käyttää, millaisia vaatteita se käyttää, ja sitten niistä lähden muokkaamaan. Mutta kaikki tavat on hyviä, koska cosplayin tarkoitus on pitää hauskaa, eikä sinänsä niinku kilpailla siitä, että kenellä on siistein sauma. Tää asukokonaisuus Squalian Heart, niin onks tää nyt niinku sun oma tekemä? Tästä on tää takki, on mun tekemä. Housut on, mä en ollut valmiit silleen, että mä oon niinku tehnyt näihin kaikki tämmöset reijät ja ompeluvetskareita sun muuta ja kaventanut niitä, että niistä ei hirveästi jäänyt jäljelle. Vyöt on tehty jostain vanhasta laukusta, minkä löysin kierrätyskeskuksesta. Ja sit tää paita on tämmönen joku vanha neule, mitä mä kans muokkasin tosi paljon ja kavensin. Eli itse tehty asu, eli tää ei oo ostettu jotain specialcosplay.com osoitteesta, vaan tää on niinku täysin itse tehty. Joo. Ja sitten ehkä kaikista tärkeimpänä tää proppi, niin tämähän on siis puuta, 3D-printattuu, ja siitä on sitten maalilla ja pienellä työstöllä saatu tämmönen näyttävä kokonaisuus. Saanko mä kokeilla sen? Kattokaa. This is so fucking cool! Sä panostat yksityiskohtiin kyllä tosi paljon. Kun sä teet näitä cosplay-asuja sitten itse, tai ostat valmiita, niin kaikille varmaan sama kysymys. Kuinka kallis harrastus on kyseessä? No, cosplayin voi upottaa tosi paljon rahaa. Mä oon kuullut muutamilta ystäviltä, että niillä on vaikka jokin yhteen asu mennyt ihan 1000 euroa. Ja mullakin on itse asiassa yksi asu, mikä maksaa useamman 1000, jos hakis kaupasta. Mut sit myöskin on ääripäitä, että jos me kierrätetään kaikki materiaalit, kierrätetään kaikki kankaat, ehkä peruukkipohja ostetaan, niin mun halvin asu on maksanut 10 euroa, josta perukin hinta on 10 euroa. Kaikki muut on täysin kierrätetty. Jos ostat suoraan cosplay-asun, niin ne on 100 eurosta 200 euroa. Okay. Ja yleensä itse tekemällä pääsee halvemmalla. Eli kyseessä on aika niinku luova harrastus loppujen lopuksi. Et kun tekee itse, niin pääsee myös vaikuttamaan lopputulokseen. Aina kannattaa niinku lähestyä sitä sillä, että mikä olisi se paras budjettiratkaisu itselleen. Okei. Okay. Sulla on Final Fantasy-asu päällä. Mikä on sun lempari Final Fantasy-peli? Final Fantasy 7 Crisis Core on mun lempari. Final Fantasy 7 oli myös mun ensimmäinen Final Fantasy koskaan ja mun ensimmäinen Pleikkari 1-peli koskaan pikkusena. Mä oon aina haaveillut, että mä saisin siitä olla joku hahmo. Erityisesti mun mielestä niin kuin Turkseista olisi aika makea, esimerkiksi Reno. Se on ollut mun semmonen haave. Onnistuisko? Cool! Nyt mä olen Reno, Final Fantasy 7. Jatketaan cosplayn parista. Kun sä cosplayat vaikka eri hahmoja, niin millainen fiilis sulle siitä tulee? Koetko jonkinnäköistä yhteyttä siihen hahmoon? Oletko sinä se hahmo? Miten se vaikuttaa sun mentaliteettiin? No eri hahmoilla tulee semmonen eri fiilis tietenkin. Jos mä cosplayan jotain pahishahmoa vaikka Final Fantasystä, niin kyllä kun mä tukka liuhuu ja kengät kopisee, niin on tosi mahtava olo, mut sit samalla kuitenkin sä oot vaan ihan tavallinen ihminen. Niin, se varmaan riippuu myös vähän ympäristössä, missä on. No joo. Erityisesti noin just tuollaisissa con-tapahtumissa. Niin se on varmaan just tosi mahtava fiilis kävellä siellä Sephiroth ja ihmiset tunnistaa sut. Tää on sillä tuolla Sephiroth. Miten tässä sit, jos sä meet ruokakauppaan Sephirothina? Ei, en oo koskaan kokeillut asiaa, mutta siellä varmaan ehkä ihmiset ihmettelee sitä, mikä juttu tää nyt on. Ensi videossa mennään cosplayttaalle ruokakauppaan, ostetaan Pokemon-kortteja. No mites sitten, kun tai se cosplay laittaa päälle, niin se herättää ihmisessä varmaan aika paljon tunteita. Etenkin internetissä ja julkisesti, jos on näkyvillä, niin miten sä käsittelet, Michael, negatiivisia kommentteja tai kritiikkiä? Miten sä käsittelet niitä itse ja mitä vinkkejä sä antaisit jollekin aloittavalle cosplayajalle, joka pelkää kiusaamista esimerkiksi? No, ensinnäkin kiusaajakommentteja ja tämmöistä haukkumista on tosi paljon helpompi heittää kuin kehuja ja positiivisia kommentteja. Niin se kynnys vaan niinku vihata jotain on tosi matala. Niin niistä ei kannata koskaan ottaa itseänsä. Ja sit se riippuu vähän siitä, kuka se on se huutelija. Et jos se on joku nimimerkin takana oleva internetissä, niin eihän sillä ole mitään väliä.
Kaikilla on omat mielipiteensä. Se, miten mä itse käsittelen tämmöistä kritiikkiä, niin mulle ei hirveästi tule negatiivista palautetta. Mä oon silleen aika neutraali ja positiivinen tyyppi. Mutta kyllä mä niinku yleensä jos mä saan niinku negatiivista kommenttia tai haukkumista jossain, niin mä ensimmäisenä vaan suljin ne pois mielestäni ja ajattelen, että sillä ihmisellä on varmaan jotain niinku huono päivä tai tällainen, että mä en lähde niinku sotiin vastaan. Et kaikista helpoja se on antaa olla. Ja se on noille trolleille, internet-trolleille varmaan se kaikista inhottavin, jos ne ei saa sitä reaktiota, mitä ne siitä haluaa. Onhan se helppo huudella just jonkun nimimerkin takaa, niin kuin sanoit, tai etenkin sellaisen nimimerkin, jossa on vielä niin kuin se default-kuva, että ei ole laittanut omaa naamaansa, niin helppohan se on huudella tietysti. Joo, anna olla, se on helppoa. Niin siellä voi sitten kihistä kiukosta näppäimistön takana ja itkeä itsensä uneen. Hyviä vinkkejä, kiitos Michael. Okei, enemmän jotain positiivista. Mainitse, Michael, pari jotain sun suosikki niin kuin muistoa, jotain tosi ikimuistas muistoa tai hauskaa tapahtumaa, mitä sulla on ollut cosplay-harrastuksen parissa. No, kaikista hauskin muisto varmaan on johonkin vuoteen 2010 tai 2009, kun meitä oli Naruto-kosseissa tosi monta henkilöä ja hölmöiltiin vaan siellä konissa, toki siis positiivisesti hölmöiltiin. Se oli jotenkin semmoinen niin kuin yhteenkuuluvuuden tunne, oli silloin tosi vahva. Tai sitten ehkä se, kun mä kävin ensimmäisen kerran ulkomailla konissa, niin se oli jotenkin semmoinen tosi mullistava kokemus. Se kuulostaa kyllä tosi hauskaa. Etenkin just, jos on niinku hyvä porukka. Joo, hyvä. Se on varmaan ihan sikahauska. Kyllä joo. Okei, no tuo cosplay-harrastus sitten näin yleensä, niin koetko, että cosplay-harrastus on vaikuttanut sun henkilökohtaiseen elämään jollain tasolla? No, mulla on tosi paljon ystäviä tullut cosplayin kautta. Siis aivan hurja määrä ystäviä tullut cosplayin kautta. Ja myös semmosia ystäviä, ketä näkee ihan vapaa-ajallakin. Ja sitten tehdään jotain muuta cosplayin liittyvää. Että se olisi semmonen ehkä isoin semmonen vaikutus, mitä siitä. Ei tarvitse olla yksi hirveästi, että se on mun mielestä kivaa. Tosi mukava kuulla, että on niinku tommonen yhteisö, koska esimerkiksi mulla nyt enemmän tää Pokemon ja muu keräilykorttiharrastus, niin mä oon saanut kans paljon ystäviä sitä kautta, jotka on nyt mun parhaita ystäviä, mitä mulla on. Niin se on tosi kiva. Kiva kuulla, että cosplayissäkin on tällaista. Ehkä minäkin saan sieltä joskus vielä ystäviä. Oletko ottanut osaa cosplay-kilpailuihin koskaan? Ja mitä kerrottavaa niistä sinulla olisi? Joo, mä oon itse asiassa kilpaillut cosplayin osalta tänäkin vuonna. Myöskin voittanut tänä vuonna kilpailun Finconissa. Pukukilpailusta, niin ehkä se, mistä mä itse en enää hirveän paljon tänä vuonna tykkää pukukilpailussa, on se, että se on hyvin semmoista ompelutaitoihin pohjautuvaa niin kuin arviointia ja ei enää ehkä niin paljon siihen cosplayhin, jos osallistuu ihan pukukilpailuihin. Mutta sitten on toki esityskilpailut erikseen, missä sitten taas katsotaan vaan sitä cosplayta. Ja olen myös toiminut tuomarina cosplay-pukukilpailuissa. Tosi mielenkiintoista. Mä en koskaan ajatellut oikeastaan, että kun noita cosplay-kysyjä on, niin mitkä on ne kriteerit, millä arvioidaan, että onko se just, että kuinka paljon kun näennäisesti nähnyt vaivaa siihen, vai että miten sitä cosplayta kantaa, vai että niin kuin mikä se oikeasti holistinen lopputulos on. No oikeastaan siinä tuli kaikki. Eli just niin kuin arvioidaan sitä työn laatua, työn haastavuutta, hahmouskollisuutta. Ja sitten riippuen toki joissain kilpailuissa on esimerkiksi lavaesitys, että miten se lavaesitys menee, tai sitten ihan vaan yleinen semmoinen, niin kuin, että miltä se sun kokonaisuus näyttää siinä. Että tuomarit just katsoo sen niin kuin ihan sinne viimeiseen, niin kuin, viimeiseen askeleeseen asti, kun sä kävelet pois lavalla. Niin. Sä teet itse näitä cosplayta, niin mikä on uniikein tai kenties katsojille yllättävin materiaali, mitä sä oot koskaan käyttänyt? Materiaali tai esine, jota ei ehkä tulisi ajatelleeksi. No mä sanoisin, että semmonen materiaali, mitä yleensä cosplayeja ei käytä, on hiilikuitu. Hiilikuitu? Joo, mulla on siis tässä Squallin miekassa on niinku hiilikuidusta tehty kahvalevyt. Mä päätin, että mä haluan tehdä hiilikuidusta. Mulla oli pääsy tähän materiaaliin ja mä tein. Ja myöskin ehkä kaikista haastavin materiaali työstää, koska jos et sä käytä hengityssuojainta, niin tää hiilikuitupöly tarttuu sun keuhkoihin ja se ei poistu sieltä koskaan. Ja, cool! Ja samoin myös mulla löytyy vyöstä kans hiilikuitudiiteilejä. Muuten tää olis vaan metallilevy, niin mä halusin paitaa ihan kontrastia tähän. Okei, okay. Hiilikuitu on varmaan materiaali on semmonen, että sitä ei ihan peruskooraudusta saakkaan. Tiimarista ei välttämättä löydy.
Otetaan tähän loppuun aika semmonen, että mitä vinkkejä antaisit aloitteleville cosplayajille? Ehkä yhtenä vinkkinä on se, että kun te olette päättänyt sen teidän cosplay-asun ja olette valmiita lähteä vaikka johonkin cosplay-tapahtumaan, niin jos te näette jonkun henkilön, joka cosplayaa sit samasta sarjasta, niin menkää kehumaan sen cosplay-asun. Ja kysykää vaikka, jos hänellä on joku sosiaalinen media, niin whoops, siitä syntyy heti niinku kavereita tai kontakteja. Ja yhtäkkiä te huomaattekin, että te tunnette kaikki sieltä. Eli rohkeus. Olkaa rohkeita. Sitä tää varmaan niinku harrastuksena vaatii kyllä rohkeutta. Niinku, monelle varmaan on se, että ne ei niinku kehtaa lähteä tekemään tätä touhua. Kehtaa pukeutua. Joka on silleen harmillista, koska tää nyt ihan sikä siistii. Tai niinku jotkut ehkä sanoisivat. Cool. Eli kaikki rohkeasti vaan cosplayaamaan. Ja osallistukaa cosplay-tapahtumiin, eli koneihin. Me sanotaan koneja. Mennään konittamaan, mennään koneihin. Ja eikö cosplayaamisesta sanota, että kossataan? Joo, kossaamista on tää. Kossaamista. Eli kaikki mukaan nyt kossaamaan ja koneihin mukaan. Cool. Me lähdetään nyt ostaa Pokemon-kortteja ja pizzaa. Nää kamat päälle. Moro!